Ja nyt. Tuolla on pelkkä lava. Lasketaanko noita puut näitä? Joo, lasketaan. Ei lasketa. Lasketaan. Ei lasketa. Joo. Lasketaan, mä päätän. No kun sanoit, että kaikki valkoinen latte. Eli sit mä olisin palannut. No mutta toi ei pala, on vaukoinen levi toi. Niin, se ei oo valkoinen. Niin. Kuvaa. Sitä ei lasketa. Kuvas just. Kyllä mä menisin kaatua. Ja mitä sieltä teit? Onks toi sit laavaa? No patjaan ei oo lava, vaikka vaukoinen. Okei. Nyt panisit sen siihen. Joo. Oi. Mä koitan tehdä tiktakin. Okei. Jos koska lava, sitten se on leivivuoro. Tuu tohon kuvaan varmuuden vuoksi, että jos mä Okei. osunkin vaan. Tee se. Ei! Valoin. Vuoro sitten. No niin, se on vuoro. Wow. No niin, sä koske siihen. Joo. Tää on vaikeeta kuvata, kun sä meet nopeasti. Joo. Mitä mä tiedän? En mä tiedä. No, hyppää vaikka tohon. Jos sä uskallat, älä kuole. Hyvä, sä et kuollut. Koski lava. Monipuki! On! Lumivuoro. Onko se valmis? Joo. Mä menisin jo heti alkuun. Apua. Söde! Mä teen ehkä samaa reittiä. Mä en oo varma, että muuttuuko se sitten. Joo, voi tehdä sama. Suunnitellut. En mä tiedä. Mutta tässä meidän ei polttaa. Koska mä en halua palata tuossa sen kohtaan. Mun määränpää on tuo toisiksi isoin, niin toi. Joo. Kuvasitko sä mihin mä osoitin? Ei. Kuvaa. Hyvä. Mä jännittää. Meinasin kaatua. Okei. No niin, levi. Wow, hyvä. Ennätys.
ennätys. Mä oon päässyt tonne asti. Se on mun ennätys. En koski. Mä näin kun sotsia. Kato videotarkistus. Hyvä. Hyvä. Ei oo. Mä oon siellä mutta... Mä hyppäsin sinne päin, kato. Että sä osuisit vaan maahan, niin sit olis mun vuoro. Ei olis. Noniin, koskilavaa. Koskit. Voi ei. Niin, nyt. Mä menen samaan reittiin. Mä haluan treenata tätä lisää. Mutta on ehkä turhan pieni. Mä haluan tällä kertaa. Please. Ei koske maahan. Joo, ei. Please. Mä en uskalla. Sitten kohta on määränpää. Kohta päin. Mä haluan määränpäästä vielä mennä tuonne takaisin. Sitten. Jos mä pääsen vielä. Sinne. Kohta on määränpää. No, olen määränpäällä. Jes. Sitten. Alas. Ja samaa reittiä takaisin. Ei mäkin halua kokeilla. Hei, kokeilla tästä. Tehdäänkö tästä video susta? Onneksi mä en yllä vielä maahan tässä. Yritän selvitä. Varovainen. Joo. Hyvä. Näin tässä. Sitten. Elikö semmoisen tätä? Ei, mä hyppäsin tuohon. Sitten mä
No me yritetään tehdä jotain kivaa. Sä ehkä koskella vaan, se on läpi vuoromuus. Niin, mutta... No niin, nyt läpi vuoromuus. No niin, saakos nyt? Levi pois edestä. Se on vielä 10 sekkaa. Nyt. Jatka läpi, jatka, se on minuuttia. Se on minuuttia. Ja sit mä lensin tohon. Ei, miksi sä teet? Mä haluan tehdä musiikkia. Muistatko meidän säännöt? Videolla ei musiikkia. Miten sä? Voisiko me puhuttu tästä? Niin, mutta me sovittiin, että videolla ei tule sit musiikkia. Miksi ei? Se on hyvä biisi. Mä en halua ainakaan. Koska jos siellä on vaikka jonkun laitan 2 minaa. Onks valmis? 2. Okei, 2 minuuttia sitten. Ja menee poikki myös, jos menee koskettaa maata. Tiedätkö sillä? Se olisi paljon kivempi. Okei. Nyt. Muista 2 minuuttia. Kuvasitko sä oikeesti? Ihan totta. Aikuisten oikeesti. No miksi sit on musiikki päällä? Koska mä laitoin. Miksi sä laitoit? Keskity sun harrastuksellani. Keskityn.
Koskitko? Koskin. Nyt. Koskit maata. Noin. No niin, nyt se on noin. Ei pohjoinen. Miksi näin? Melkein möydän päässä. No niin, kosket. En koske. Nyt kosket tosi paljon. Älä tee näin, Leivi. Miksi? Se on kivempaa. No, Se on niinku vaikka, niinku, joo, sinne näin, kissan loika vaikka. Sitten tulee niinku ylös sieltä ja sieltä niinku kävelee. melkein kosket. Melkein. Niin. Ja miten mä pääsen tästä tilanteesta? No, meet lattialle, joka on laavaa. Jätkä, Leivi, sä pysty sinne. Jätkä.
Älä koskemaan. Hyvä. Hyvä, kato. Joo. Sä taisit nyt vähän hipasta, jos mä oikein näin. No niin, Levi, hyvä. No niin, meni. Teesi. No mennä sinne tanky. Tanky. Mihin ton? Siellä oli. Sinne tanko. Kissaloike sinne. En varmasti. Voidaan tällä tehdä. Laita kädet nyt jalkat siellä. En halua muuta. Okei. Ei tarvi. Mun vuki. Sä oot tehnyt jo. Mun vuki. Älä oo tiellä. Kun mä hyppään tohon. What? Helpoin tapa. Jumala, saattais tuossa munia. Jos mä tekisin tollasen. Älä puhu nyt tollasia tässä. Hyvä. Nyt. Testataan sitä. Siis koetellaan suussa. Oi Samri. Sä koskee sen. Koska. Niin. Yritää hyppää tästä tänne. Nousu tänne. Ja sitten hyppätä sieltä. Siinä. Se olisi hyvä. Onko Hyppy. pakko? Ei. No sit mä en. Mutta on mahdollista. Mä hyppäsin siitä. Hyvä. Mene hyvin. Älä mennä. Tiedät mitä sä teit, Levi? Se oli hieno. Parempi. Oi Ei. Samri. No niin, Numi, kerropa sano tästä leikistä. No tää on sellainen leikki. Vähän niinku, ehkä kun me keksittiin tää just äsken, niin tää on puhelinhippa. Ja toinen niinku pitää puhelinta vaikka tässä kädessä ja sit toisella niinku tekee näin. Sit sillä puhelimella niin yrittää niin löytää jotain, joku. Ja sit kun on löytänyt, niin pitää koskettaa sillä puhelinta vaikka sitä päähän tai johonkin. Mhm. Mut jos ei tunne, niin mitä sit pitää tehdä? Mitä tapahtui, kun sä koski joku? Mutta Jos sit se ei otit- tunne. Miten niin se ei tunne? Jos koskettaa niin hipasee, niin lasketaanko se? Tautuu tunne, jos niin koskee. Okei. Eli täytyy tuntea. Joo. Aloitetaan!
Mutta mitä tapahtuu, kun sä kosket? Mitä tapahtuu sulle? Mä oon hippa. No se on sulle. hippa. Ja se pitää laskea 3 ainakin. 3 ja sitten se aloittaa. Joo, hyvä. Aloitetaan. Tässä mä tuun. No niin, leikki. Laske 3. YKK. Eikö sä kosketa mulle? Sä kosketa mulle. Kosketi! Mä kosketin. Aha, okei. Okay. 1, 2, 3. Mä oon eka kertaa hippa. 1, 2, 3. Melkein. Melkein. Kiinni. Yksi, 2, 3. Ei, mä olin just äsken. Ei. Mun pitää vähän aikaa istua. Tuleeko pausi? Joo, laitan paikan. 1, 2, 3. Et kertonut! Ei melkein. Etsitään Leevi. Leevi havaittu. Häh? Niin, mun voi käydä tässä. Tehdään mun eteen voi käydä täälläkin. Ei. Ei, okei. Eikö joo, koska voi mennä tän taakse. No okei. N, Y, T. Nyt. Se on Leevi. Leevi. Sun pitää saa mennä. Ai joo, se on nyt saa mennä sinnekin.
YKK. Et sä ota mut kiinni vai? Noniin. No tää ulos. Ei. Hyvä. Näin mä teen tästä näin. Harjoitellaan tää puoli kiinni. Hyvä. Ei hyvä. Oli. Voi tehdä paremmin. Nyt. Näitkö? Joo. Täällä se on se. Me muuten unohdettiin sanoa, että nämä leikit vaihtuu tällä videolla, joten nyt on niinku alkaa piilos. Ja miten tuo peli toimii? Sillä lailla tää peli toimii, et niinku tässä niinku on yksi etsijä ja sit se etsii niinku toisia, jotka on mennyt piiloon. Ja mikä alueella tästä pelistä? Kaikki tää valkoinen osa ja sininen. Ja myöskin, että sitten aina piilossa etsijä niinku vaihtuu aina kun se joka löydetään ensin. Joo. Säännöllisesti. Joo. Ei kun aletaan aloittelemaan. Mä näin sut koko ajan. Oikeesti. Arvasin, että sä tuut tänne. Mut mä haluan vielä joko löytää isin. Älä kerro, missä se on sitten. Joo. Älä se! Mä teen sen. Mä arvasin, että se on täällä jostain syystä. Mä olin vaan silleen,